Tämä on Konsulin dokumentti. Aluksi, mitä voisin Konsulista sanoa, niin hän on Jonne koneellansa raivo täynnä. mutta ei siitä sitten sen enempää. Seuraavaksi voisimmekin katsoa vähän Konsulin niin sanottua kuuluisaa äkästä dessu. Derpity derp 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 diddy derp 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 diddy derp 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 derpity derp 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 derp. Itse Konsulihan tunnetaan myöskin laadukkaista CS-taidoista, ja hän on pelannut laadukkaissa tiimeissä, kuten Bunny Hotelissa. Sekä Flown. Hei, älä keskeytä dokumenttiani. Ja nyt sovimme, että juonnamme tämän dokumentin loppuun yhdessä. Kyllä näin on. Tässä taas on Konsulin kuuluisa tietokone. Hän sai sellaisen uuden kesällä ostettuaan Jimsistä tämän uuden huipputehokkaan pelimyllyn. Mutta tämä dokumentti on nyt päätöksessään.